Meillä on todella pitkään odotettu, että meidän koulun pihaan saataisiin jotakin. Täällä on tosi innokkaasti odotettu sitä. Tänä aamuna oli jo ennen koulun alkua ihan porukkaa tosi paljon. Mutta nythän ajatus, että me voidaan oppitunneillakin hyödyntää näitä. Totta kai se vaikuttaa, kun ne saa purkaa välitunnilla sitä energiaa, niin ne jaksaa keskittyä teoria-aineisiinkin. Ja sitten tää on tosi kiva, kun täällä on niitä pyörityslaitteita ja mä tykkään tosi paljon pyörivistä laitteista. Koulu on aika ikääntynyt ja vanha, mutta me haluttiin tähän leikkialueeseen panostaa, että ulkona on sitten viihtyisää. Ja lasten toiveiden mukaan tähän sitten on lisätty leikkivälineitä ja muutakin aktiviteettia. Tämä myös palvelee koululaisten lisäksi koko tätä alueen lapsia, ketä tässä lähistöllä asuu. Hyvin tärkeää, että lapset viihtyisivät yhä enemmän ulkona kaikkina vuoden aikoina.